Moikka kaikille, tervetuloa uuden podijakson pariin. Mun nimi on Sinnu. Tänään me puhutaan älylaitteista, sosiaalista mediasta ja sit kognition, kaikkien tiedon käsittelyn, keskittymisen, oppimisen, muistin yhteydestä näihin. Superkiinnostava aihe. Mä oon saanut vieraakseni Tuomo Aron, tervetuloa. Kiitos, tosi kiva olla täällä. Mukava, että pääsee osallistumaan. Hienoa, kun tulit tänne. Tämä oli itse asiassa toiveaihe. Mun tuottaja Henrik heitti tätä muutama päivä vai viikko sitten, että tee nyt jakso tällaisesta niin kuin älylaitteiden käytöstä. Ja kun jengi oikeasti, niin kuin, niin se on mennyt ihan överiksi porukalla ja ne kärsii siitä. Ja mä tunnistan tätä samaa niin kuin mun asiakaskunnassa tuolla työterveyden puolella, että se on aika usein, nousee itse asiassa aikuisillakin keskustelun aiheeksi se älylaitteiden käyttö ja muu siihen liittyvät asiat. Niin mahtava päästä keskustelemaan sun kanssa näistä. Mä oon sun LinkedInissä törmännyt, sä puhut näistä aiheista. Mun mielestä oli superhauska, kun sä sanoit jossain vaiheessa, että mä näin jonkun postauksen, minkä sä olet tehnyt, ja se oli tyyliin silleen, oliko se, että 10 vuotta sitten olin itse jotenkin nuori mies, joka kritisoi näitä vanhoja käppänöitä siitä, kun ne jotenkin tyrmää älylaitteita, jotka nyt on itse. Mä en tiedä, miten toi meni, kerro. Saanko puhua päälle? Silloin keski-ikäiset setämiehet panikoi näistä tietokonepeleistä. Ja nyt minä olen se keski-ikäinen setämies, joka panikoi näistä älylaitteista. Justi näin. Kyllä. Tuo oli mun mielestä ihan loistava. Niin mä otin, nyt pääst kertomaan, mitä sä tiedät kaikesta. Ja sä oot siis neuropsykologi. Haluatko kertoa vielä niille, jotka ei tiedä, että mikä neuropsykologi on? Joo. Eli neuropsykologi on psykologi, eli ensiksi on valmistuttu psykologiksi, ja sen jälkeen sitten on erikoistumiskoulutus, missä kouluttaudutaan ihmisen niin kuin kognitiivisen eli tiedonkäsittelytoimintojen, ajattelu, ongelmanratkaisu, päätöksenteko, muisti, oppiminen näihin teemoihin ja niiden yhteydestä niin kuin aivotoimintaa. Ja yleisesti, historiallisesti neuropsykologia on lähtenyt liikkeelle siitä, että on tutkittu aivovammapotilaita, on varsinkin toisen maailmansodan jälkeen niin tuli paljon ympäri maailmaa rintamalta sotilaita, joilla oli erilaisia granaatin sirpaleita päässä. Ja sitten rupettiin siitä tutkimaan, missä päin pitää olla reikä päässä, että mihinkä niin kuin ajatteluun ja kognitiivisiin toimintoihin se vaikuttaa. Niin tämä on se historia. Eli historiallisesti ja nykyään kliinisessä maailmassa toimitaan hyvin pitkälti joko aikuisten aivovammapotilaiden kanssa tai sitten lasten ja nuorten kanssa, jolla on joko niin kuin synnynnäisiä tai hankittuja tämmöisiä vammoja tai sitten niin kuin selkeästi lievempänä teemana sitten eri oppimisvaikeus ja oppimiseen liittyvät teemat. Eli tämä on se avaruus niin kuin tällä hetkellä. Jes, kiitos selvennyksestä. Ja voidaanko lähteä heti päivän aiheeseen siitä näkökulmasta, että meillä varmaan kaikilla on omakohtaisia kokemuksia ja arvauksia tästä aiheesta, mutta sä tiedät siitä oikeasti, niin kuin, ihan oikeasti. Että mikä tekee, sanotaanko sosiaalista mediasta ja älylaitteista, oikeastaan molemmista, mikä tekee niistä niin vetovoimaisia ja koukuttavia, että me halutaan viettää niiden kanssa niin paljon aikaa? No ihan niin kuin lähtökohtaisesti eka on se, että me ihmiset, niin kuin monet muutkin eläimet, niin me ollaan uteliaita eläimiä. Tieto on meille palkitsevaa. Näin. Se on niin kuin se. Ja nämä älylaitteet mahdollistaa hyvin helpon saatavuuden erilaiseen niin kuin tietoon vippimerkeissä, joka sitten on jollain tavalla niin kuin usein niin kuin tunteisiin vetoavaa, joko se on hauskaa tai sitten se on söpöä, kun se on se kissavideo tai sitten se saa meidät vihastumaan. Ja kaikki tämä kiinnostaa meitä tosi niin kuin luontaisesti tämä näin. Että se on niin kuin se ensimmäinen, ne sisällöt on palkitsevia, niihin pääsy on hyvin vaivatonta ilman niin kuin minkäänlaista hankausta. Että nämä olisi ehkä semmoiset lähtökohta-asiat. Sitten siihen liittyy niin kuin
myös tällaisia niin kuin suunnittelutekijöitä, että nämä eri somejättifirmat, niin ne kilpailee meidän huomiosta. Ja tässä kilpailussa pärjää vaan sillä tavalla, että suunnittelee niistä palveluista sellaisia, että me käytetään mahdollisimman paljon niitä. Ja sitten tämmöisiä suunnitteluasioita, mitä siinä otetaan huomioon, no yksi on se, että näissä on niinku ihan, mä otan esimerkin siitä, mä vähän rinnastan toiseen asiaan, että kun sä meet Googleen hakee jotain, sit sä kirjoitat sinne, että Tuomo Aro sinne Googleen ja painat enteriä ja sitten scrollaat, niin se loppuu johonkin vaiheeseen. Sitten sä sanoit, että haluat sä mennä seuraavalle sivulle. Eli tämä on Googlen suunnittelijoiden tekemä ratkaisu, että me ei loputtomasti jäätä scrollaamaan sitä. Mutta sitten taas kaikissa somemahdollisuuksissa, niin sä voit Facebookia tai Twitteriä tai Instagramia, sä voit loputtomasti scrollata, eikä se tuo semmoista niin kuin päätepistettä siihen. Siinä on vaikka yksi tämmöinen suunnittelutekijä. Toinen on se, että ne palkitsee satunnaisesti, tämä tulee vähän pitkä puheenvuoro, mutta noin tai arvaamattomasti, eli noin jo 1900-luvun puolen välin tienoilla psykologit tietää, Skinner opetti erilaisia eläimiä tekemään temppuja, ja silloin jo havaittiin se, että me saadaan se pulu painamaan sitä vipua parhaiten, ei silloin, kun siitä tulee aina samalla aikajänteellä sama palkinto, vaan silloin, kun siitä tulee vaihteleva palkinto erilaisella aikaviiveellä. Tämä riittyy taas meidän niin kuin dopamiinijärjestelmän toimintaan, mutta tällainen saa meidät niin kuin toistamaan jotain tai kiinnostumaan jostain asiasta mahdollisimman suuresti. Niin sitten näitä samoja suunnittelutekijöitä käytetään hyödykseen näissä. Eli kun mä selaan sitä Twitteriä, niin siellä on suuri, merkittävä osa niistä on hirveän tylsiä, mutta aina silloin tällöin tulee se joku twiitti, joka liikuttaa mua hirveästi. Se on vähän niin kuin voitto siihen samalla tavalla kuin olisi joku vaikka rahapelissä. Eli tämän tyylisiä. Sitten tietenkin ne vetoo meidän sosiaalisiin tarpeisiin. Me saadaan niissä onnistumisen kokemuksia. Me meidän jutuista tykätään siellä. Ja näin. Eli tässä se on, mutta ehkä niin kuin mä tiivistäisin sen, että no joo, olemme uteliaita ja tämä tuo niin kitkattoman pääsyn tämmöiseen niin kuin meitä helposti liikuttavaan tietoon. Niinpä. Onko mitään niin kuin sun mielestä, mä en tiedä onko tämä kauhean looginen kysymys, mutta mitään, niin kuin, mitään aikaisemmin ihmiskunnassa ollut asia, mihin tätä voisi verrata, että meillä on niin helppo saada niitä palkintoja jotenkin meidän uteliaisuudelle niin tässä, kun meillä nyt on, koska se tuntuu jotenkin niin käsittämättömän vaivattomalta viihdyttää itseä tällä hetkellä. Joo, ei mulla kyllä nyt ihan niin kuin vastaavaa tuu kyllä mieleen. Että mä oon näitä niin kuin historia, että muita elementtejä me kyllä nähdään, niin kuin mitä voi rinnastaa, mutta että samanlainen niin kuin tollainen rinnastus, niin ei tuu mieleen. Me ollaan niin kuin uuden äärellä tässä sillä tavalla. Ja mä myös uskon siihen tähän liittyen, että historiassa on tullut muita asioita. 1800-luvulla tuli, tämä liittyy tähän jollain tavalla, tuli lehdistö, halpa lehdistö, joka toimi mainostuloilla. Sen jälkeen lehdistö rupesi olemaan mitä villeimpiä hulluja uutisia Jenkeissä. Se oli täysin niin kuin keltainen lehdistö, täysin niin kuin totuuden vastaista, koska ne myi niitä mainoksia. Sitten yhteiskunta reagoi siihen sillä tavalla, että tuli erilaiset niin kuin toimittajien eettiset koodistot ja tällaiset. Eli on ollut aina uusi teknologia, on tuonut uusia mahdollisuuksia ja uhkia, ja yhteiskunta on reagoinut niihin, ja niin mä uskon, että tässäkin tulee käymään. Niinpä, joo. Ja ainakin mitä on käynyt jotain keskusteluja, tai niin kuin huomaa, että usein kun teknologiasta puhutaan, tai näistä nykyisistä älylaitteista, mitä meillä on käytössä, niin kyllä sen on, itse on ainakin huomannut niissä keskusteluissa, mitä on käyty, vaikka tulee mieleen, Pekka Saurenkaa käytiin yksi keskustelu, jossa hän on kova twiittaamaan, Twitterissä aktiivinen, niin puhui just sitä, että
me selkeästi tarvitaan tähänkin ikään kuin joku meidän kollektiiviset säännöt vielä tähän nettikeskusteluun vaikkapa, ja mitä miten me tätä käytetään niin kuin yhdessä, että se on oikeasti niin kuin järkevää ja kestävää, mutta me ollaan jonkun sellaisen äärellä. Vähän niin kuin toi niin kuin lehdistökoodisto, mikä on tehty silloin, mutta samanlainen joku laajemmalla porukalla. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti näin. No miten sitten, jos niin kuin, mä en silleen, että tavallaan mä en tykkää siitä ajatuksesta, niin kuin, että sosiaalisen median tai älylaitteiden niin kuin aina se jotenkin se, että hyödyt ja haitat ja näin, koska ne on varmaan niin kuin limittäinkin ja silleen jotenkin, mutta jotenkin sitä nyt pitää kuitenkin niin kuin lähteä lähestyä. Ja ehkä jos lähdetään ensin tuosta niin kuin vähän jotenkin siitä neuropsykologisesta näkökulmasta selkeästi, että mitä siinä niin kuin, mitä tiedetään siitä, että miten älylaitteiden käyttö näkyy meidän, jotka käytetään sitä paljon, tai muuten vaan nykyihmisen, niin keskittymisessä tai muistissa? Tähän ihan näin yksilitteisesti pysty vastaamaan, mutta mä kerron tätä laajemmin. Se tiedetään, että, tai no joo, mä jaan tämän vielä kahteen osaan. Otetaan tämä keskittymisosuus tarkkaavaisuus, jos puhutaan tälleen. Niin, tarkkaavaisuuden osalta siitä, ne ketkä käyttää hyvin paljon älylaitteita, niin siitä se on näyttö on vähän epäselvää, että onko niillä heikommat tarkkaavaisuuden toiminnot, kun he tulevat jonkunlaiseen niin kuin tämmöisiin laboratoriokognitiivisen tason tehtäviin, että seuraa tätä X:ää ja reagoi aina, kun tonne tulee juttu tai jotain tällaisiin. Sellaisista, siinä se näyttö on, niin kuin, se on vähän niin kuin sekava. Joissain se löytyy ja joissain ei. Mutta tämä on niin kuin yksi tapa kysyä tätä asiaa. Sitten kun on toinen taso, eli katsotaan se, että enemmän tämmöinen kyselylomaketaso, että arjessa kuinka paljon joko vanhemmat raportoi tai ihmiset itse raportoi tarkkaavaisuuden pulmia, niin tällaisella niin kuin käyttäytymisen tason jutuissa, niin ne, ketkä käyttää kaikista eniten älylaitteita, niin he raportoivat itse tai heidän vanhempansa raportoi enemmän näitä niin kuin muita tämmöisiä tarkkaavaisuuden haasteita. Tässä on linkki. Sitten tulee tämä munakana-ongelma. Entä jos se onkin näin, että ne, ketkä on lähtökohtaisesti jo vähän tarkkaamattomampia, niin niillä on se kynnys matalampi siihen. Ja siihen mä niin kuin uskoisin itse, että se menee molemmin päin. Eli ne, ketkä on ehkä niin kuin lähtökohtaisesti impulsiivisempia jo hieman, niin ne hakeutuu enemmän niin kuin tämmöiseen niin kuin jatkuvaan käyttöön. Ja toisinpäin taas sitten, että myös se jatkuva käyttö niin jossain määrin heikentää sitä arjen niin kuin keskittymistä niihin muihin tehtäviin. Et tälleen mä näkisin, että se menee molemmin päin se linkki siinä. Joo. No joo, mulla olisi tästä enemmänkin, mutta kerro lisää, jos tulee vaan mieleen, okay. On kiinnostava. Joo, no sitten ehkä jos mä lähden tätä laajemmin niin kuin purkaan. No joo, jos nämä oletetaan, että nämä älylaitteet on opettanut meidät siihen, että mulla on pienikin tylsyyden hetki, niin mulla on viihdyke taskussa ja mä saan sen tylsyyden sillä pois tällä tavalla. Eli voi ajatella, että me ollaan opittu tämmöinen tylsyys, älylaite, tämmöinen linkki tähän. Sitten ruvetaan katsomaan, nämä on jenkeistä tutkimuksia, opiskelijoita, nuoria, tämmöisiä alle 20-vuotiaita mennään aikuisiin kohta kanssa. Katsotaan, että hei, tehkää kotona läksyjä. Mitään muuta ei tehdä, kun tutkija tulee tarkkailemaan silleen, että miten te teette läksyjä. Niin katsotaan, ne tekee noin ehkä 5 minuuttia ja sitten ottaa vähän älylaitteja. Vähän somettaa sillä ja sitten tekee vähän läksiä ja sitten taas ottaa älylaitteen ja somettaa. Ja sitten taas kun katsotaan tietotyöläisiä, taas jenkkitutkimuksiin, niin he tekee keskimäärin 10 minuutin pätkissä työtä johonkin. He tekee jotain ja sitten heille tulee joku mieleen, että katsoisi älylaitteen tai sitten kollega tulee sanomaan jotain ja keskeyttää. Eli me tehdään aika niin kuin pienissä pätkissä nykyään erilaisia tehtäviä, arjen tehtäviä, ja sillä on taas niinku, silloin taas niinku hyvin merkittävä vaikutus niinku työtehoon sekä niinku kuormittumiseen. Ja se juttu menee sillä tavalla, että tämä on ehkä helppo esittää semmoisen esimerkin kautta, että
kuvitella, koska kaikki me joudutaan melkein kirjoittamaan jotain, että me kirjoitetaan jotain raporttia tai dokumenttia, mikä tämä ikinä onkaan, missä on useampi sivu. Ja me kirjoitetaan, me ollaan siinä tietyssä kohdassa menossa, meidän tarkkaavaisuus on suuntautunut siihen, ja samalla meillä on jonkunlainen tilannekuva, että mitä me ollaan jo kirjoitettu aikaisemmin, missä järjestyksessä, mitä me ollaan niistä sanottu, ja tämä taustatieto on niin kuin tärkeä sitä varten, että se nykyinen lause, mitä me ollaan tekemässä, se on järkevä, eikö näin? Jes, okei. Eli meillä on jollain tavalla niin kuin muistirakenteessa aktivoitunut se, että missä me ollaan menossa tässä tekstissä, mikä tämä tilannekuva on. No, sitten me orientoidutaan siihen älylaitteeseen, tsching, näin. Jos se älylaitteen käyttö tai mikä tahansa muukin keskeytys, jos se kestää yli 15 sekuntia, niin tämä rupeaa murenemaan se meidän tilannekuva siitä. Sitten me palataan siihen tekstiin, ja ainakin mä saan kokemuksellisesti hyvin kiinni, että missäs mä olinkaan ihan tässä niin kuin menemässä. Ja tämä tekee siitä hitaampaa ja kuormittavampaa, että me palataan siihen, että ootappas nyt, että meidän pitää taas niin kuin kerrata, että me päästään siihen tehtävään kiinni. Että tämä on niin kuin, että mä sanoisin, että tämä on niin kuin semmoisen arjen tiedon käsittely ja kognitiivisen toiminnan kannalta niin kuin se suurin kuormittava tekijä. Tai oppimisen kannalta, jos puhutaan lapsista ja nuorista tai opiskelijoista, että se tämmöinen niin kuin pätkittäin tekeminen. Ja varsinkin jos se nyt on vähän kyseenalainen, minä uskallan sen tulkinnan tehdä, että nämä laitteiden mahdollisuudet on mahdollisesti ainakin osa meistä opettanut enemmän tämmöiseen niin kuin pätkittäisempään tekemiseen. Näin. En tiedä, vastasiko kysymykseen. Joo, toi on tosi mielenkiintoista. Mä siitä mietin, että voit sä avata vielä, että kun sä sanot, että vaikuttaa sen, sekä sen työn tekemiseen, mutta myös kuormittavuuteen, tai että miten me kuormitutaan, niin mikä sä tarkoitat sillä kuormittumisella? Sitä, että ihmiset, jotka sitä kautta se ehkä tulee, että ihmiset, jotka raportoi, että he tekee hyvin tälleen pätkittäin asioita, niin he raportoivat myös työnsä kuormittavammaksi, stressaavammaksi. Ehkä siihen se niinku palaa. Ja kyllä mä veikkaan, että jos tuosta kadulta ottaisi ihmisiä vastaan ja pysäyttäisi, että hei, että haluaisitko tehdä niin kuin aina yhden asian loppuun ja sitten seuraavaan, haluaisitko tehdä tälleen, niin mä veikkaan, että aika moni sanoisi kuitenkin. Me saadaan jotain tyydytyksen tunnetta myös, kun me saadaan joku valmiiksi ja sitten seuraavaan. Että näin. Joo, niinpä. Mä luulen, että toi on hyvä huomio, että se on niin kuin yksi kuormittavimmista tekijöistä tai jotenkin niin kuin arkea hankaloittavimmista tekijöistä se, kun just, että me niin kuin keskeytetään se toiminta koko ajan, koska, ja toi on varmasti, mistä moni saa kiinni ja mistä moni on mulle puhunut, minkä mä itsekin tunnistan niin kuin viimeksi tänään, että kun mä teen töitä, niin jos se puhelin mulla on siinä, niin se on tosi nopea sellainen, että nyt mä tarvin jostain, niin kuin, tää on vaikeeta tai mun muuten keskittyminen menee tai jotenkin, niin mä tarvin nopeasti jostain jotain niin kuin viihdykettä tai jotain niin kuin kivaa ja sit mä otan sen puhelimen. Niin tunnistan kyllä, että toi, mutta se on oikeasti, se on jännä, miten se on niin, kuin niin vaikeaa. Niin kuin sä sanoit, että meillä on muodostunut yhteys siihen puhelimeen, silleen tylsyyspuhelin, niin kuin se on vahva se yhteys. Niin sit huomaa, niin kuin, että tavallaan kun itsekin ajattelee, että mulla on sellainen niin kuin suhteellisen hyvä kuitenkin sellainen itsesäätely ja pystyn niin kuin ohjaamaan mun toimintaa tosi hyvin, mutta sitten niin kuin, että joutuu tehdä sellaisia niin kuin ikään kuin lapsen tasoisia asioita itselleen, että se onnistuu, se keskeyttämätön toiminta, jättämään puhelimen vaikka kauas toiseen päähän taloa, tai siis jotain niin, tällaisia kyllä, juttuja. Kyllä. Ja mä veikkaan, että sä oot enemmistössä, etkä vähemmistössä niin, sen kanssa. Kyllä. Että, jep. Joo. Todella, joo. No mitä sä sanoisit sitten, no mä sanoin tuon jättää puhelimen sinne muualle, mutta tavallaan, että just kun mä uskon, että moni tunnistaa siitä itseään, mitä sä suosittelet, että tavallaan, miten tuosta voisi päästä vähän niin kuin eroon, että ei tarvitsisi keskeyttää sitä olemista. Toisaalta mä itse jäin miettimään myös sitä, että sit jotenkin
mulla on niinku perusnäkemys elämästä silleen, että sit myös niinku liiallinen stressaaminen jostain asiasta, mikä sulla nyt vaan niinku on, niin ei myöskään auta jotenkin välttämättä sitä, että tiiäks niinku rupeaa stressaan siitä, että mä käytän puhelinta kauheasti. Sit vaan hirveä niinku syyllisyys ja häpeä niin, siitä. Niin. No ei, tämä on mutta kuitenkin ne, jotka haluaa niinku niin siitä kuitenkin päästä vähän, niinku, että ei olisi niin paljon keskeytyksiä. Niin, mitä sä antaisit vinkiksi? No kyllä mä melkein, niinku, ja tämä on itse asiassa, tästä on myös niinku tutkimusnäyttöä. Tästä on niinku, että kyllä mä niinku ensisijaisesti lähtisin sitä ympäristöä muokkaamaan. Mitä sä konkreettisesti teet, kun sä viet sen puhelimen jonnekin? Että onko se sitten niinku, ja ympäristöllä mä tarkoitan laajemmin, että onko se sitä, että se on niinku sit yksilöllistä, että onko se sitä, että sulla on puhelimessa sellaiset asetukset työaikaan, sulla ei aukea nämä sovellukset, vai onko se, että sulla ei ole niitä sovelluksia ollenkaan siinä, että sä käytät niitä selaimen kautta, niin kuin mä teen, ja vai että onko se jotain, niin kuin, vai onko se konkreettisesti, että mä ensisijaisesti mä niin kuin lähtisin tosiaan sitä ympäristöä muokkaa. Tämä menee musta ehkä isompaankin kysymykseen vähän, jos tästä voi assosioida, niin tässä on mun näkemyksen mukaan, kun mä oon seurannut tätä teknologian kehitystä nyt viimeisen 10 tai 15 vuoden ajan, niin tässä on ollut semmoinen ajatus, tai ainakin siltä se on vaikuttanut läsnä, että kun kaikki tieto tuodaan meille ihmisille välittömästi just nyt, Niin se ihminen toimii siinä optimaalisen tehokkaasti jollain. Se on musta hassu, että sä asennat Windowsin, niin defaulttina se tuottaa sulle uutisia sinne kanssa. Vaikka voisin kuvitella, että Windows on aika silleen niin kuin tuottavuusorientoituneita juttuja. Niin se on ollut niin kuin se kehitys, että mahdollisimman pienellä hankauksella, mahdollisimman nopeasti pitää aueta just tässä heti nyt kaikki. Ja tämä usko, että tämä tulee muuttuun. Ja siitä on nyt musta niinku jo merkkejä, mikä on musta aika kiva. Musta on toi vaikka Windowsin, tai siis tää Office 365 -paketti, mikä meillä on, kuten tuon työn kautta, niin ne rupee nyt defaulttina kysymään, että haluut sä tänne häiriötöntä työaikaa tänne sun kalenteriin. Se tulee, että haluaisitte tämmöisiä 2 tunnin blokkeja, se ohjeistaa, että 2 tuntia olisi hyvä varata tällaisia. Sitten se antaa, antaako se nyt kuukauden ikkunassa, että kuinka paljon sulla on ollut keskeytyksetöntä työaikaa ja kuinka paljon muita. Ja näillä blokkeina se ei vaikka tuo sulle sähköposteja siihen. Että mä uskon, että tämä kehitys, nyt kun me ollaan menty siihen äärimmäiseen, että kaikki informaatio tähän just nyt, niin tämä tulee sitten toivottavasti, ja mä uskon siihen kääntymään siihen suuntaan enemmän, että miten nämä laitteet, sovellukset, varsinkin kun puhutaan tuottavuussovelluksista, niin kuin sitä ehkä Windowsin maailmasta ja tällaista, niin ne rupeaa enemmän sitten niin kuin ottaa huomioon, että miten me luodaan sellaisia työskentelyympäristöjä, että se ihminen pystyy toimimaan siinä paremmin, ettei sen tarvitse joka ikiseen piippaukseen joko orientoitua tai tuskailla, että tekisi mieli katsoa toi sähköposti, mutta kun pitäisi kirjoittaa tätä, niin se on niinku, nää on niinku sen niinku, se, että miten me muokataan, muotoillaan, sanottaisiin ehkä nykyään sitä työntekoympäristöä, niillä pystyisi paljon tekemään näihin niinku juttuja. Mutta tiivistettynä ensisijaisesti muokkaisin sitä ympäristöä, missä toimisi. Niinpä. Toi on hyvä näkökulma, että siihen ollaan varmasti menossa. Ja kyllähän kaikki nämä niin kuin iPhoneissa on nykyään, nämä saa laittaa niin kuin lukkoon omia appeja tietyksi ajoiksi, tai että ne sammuu tietyn ajan päästä, kun sä oot käyttänyt, tai seurata sitä jokaisen apin käyttöaikaa ja sitä kautta monitoroida sitä omaa käyttöä. Että joo, että ehkä me ollaan oltu sellaisessa aika hurjaskin tilassa, just niin kuin kuvasit, että kaikki mulle heti nyt ja tiiviisti ja informaatio kaikki niin kuin tähän. Niin. Joo. Sanon vielä tuohon väliin, että sama on kanssa Androidissa nyt niin kuin ihan silleen, että ei tarvitse ulkoisia sovelluksia, vaan niin kuin, defaulttina, miten se nyt sanoisikaan. Joo, niinpä. Se on kyllä hyvä justiin, että ei tarvitse niin kuin ihmisen aina tietoisesti jotenkin justiin tehdä sitä hommaa, että
tietoisesti jättää jotenkin sen, kun se punainen joku pylpyrä ilmestyy niihin sovelluksiin aina, niin sitten jotenkin, että se pitää tosi niin kuin tietoisesti olla huomioimatta sitä aina, että jotenkin sitä ei tapahtuisi niin paljon, että jokainen kyllä, ja tämä on varmaan sellainen asia, noin muokkauskeinot, mitä sanoit, että jokaisen pitää niin kuin ikään kuin itse miettiä ne omat itselle sopivat, että musta tuntuu ainakin siltä, että jollain on myös, no tästä mä en tiedä, onko mitään tutkimusta, tämä on ihan mun niin kuin hunchi vaan, että joillain ihmisillä oikeasti myös on silleen, että ne kestää enemmän, ne sietää ikään kuin enemmän sitä ärsykettä ilman harhautumista. Mä en sano, että kukaan kestää niin kuin loputtomia tai kauheasti, mutta musta tuntuu, että jotkut ihmiset on paljon niin kuin herkempiä sille, ja sitten joillekin voi tulla niin kuin piipata niin kuin tyyliin kelloon asioita, ja ne ei vaan niin kuin suunnilleen välitä. Siinä on ihan niin kuin missä tahansa psykologisessa ominaisuudessa, niin siinä on iso variaatio meidän ihmisten välillä, että on varmasti osa ihmistä, jotka vois kuunnella tätä ja olla, että mitä te höpötätte? Tässä on mitään pulmaa. Että minä kun rupean tekemään tehtävää, niin minä teen sen loppuun ja sitten minä katson ne sähköt. Ja sellaisia on, että kaikissa näissä on, mutta on merkittävästi. Ja tuolla niin kuin nyrkkisääntönä ehkä sanoisin, että mitä muutenkin, mitä impulsiivisempi lähtökohtaisesti on, niin sen enemmän nämä tuottaa haastetta. Joo, niinpä. Mitäs sitten eri ikähaarukoissa, kun tavallaan paljon mun mielestä ehkä puhutaan siitä yleiskeskustelusta älylaitteet, niin kuin Snapchat pilaa nuorison tyyppisesti, mutta sitten mun oma havainto on myös, että niin kuin Facebook pilaa vanhimmiston. että kyllä oikeasti niin kuin silleen, tai mun ajatus on jotenkin se, että tämä ei ole niin niinku ikäsidonnaistakaan, mitä on ajateltu. Mutta mä en tiedä, onko sulla tästä niinku havaintoja? Ainahan ollaan huolissaan nuorisosta, koska se on aina turmeltumassa niin. tätä ikäpolvi toisensa jälkeen. Mutta joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mitä mä oon vähän katsonut noita niinku älylaitteiden käyttöjuttuja, niin ne lähtee. Et jotkut sanotaanko yli 50-vuotiaat käyttää huomattavasti vähemmän, mutta ei se tämmöiset nelikymppiset, niin ne on suht samoja kuin ainakin siinä mittakaavassa kuin 30-vuotiailla tai 20-vuotiailla, että ei se, sä oot musta ihan niin kuin oikealla jäljellä, että se ei ole vaan niin kuin nuorisohaaste sillä tavalla. Et silleen mä ymmärrän sen, että lapsista ja nuorista ollaan enemmän huolissaan, koska heidän, jos puhutaan tälleen aivotermeillä, niin heidän aivot ovat plastisimmat, eli oppimiskykyä on eniten, niin voidaan sitten niinku, tietenkin, en mä niinku pitää, että kannattaako, mutta et voi niinku ajatella, että siinä on huoli, että jos hyvin nuorella iällä oppii hyvin vahvat tämmöiset habits on ehkä se parempi sana, tapa ei ihan kuvaa suomen kielessä, mutta automaatiot tai tällaista, niistä voi olla vielä vaikeampi päästä eroon, mutta tosta mä en osaa sanoa, onko siitä näyttöä, niin kuin, että joo. Näin. Niinpä. Onko toi se huoli, mikä sitten yleensä nousee, kun puhutaan niin kuin älylaitteista ja nuorista, niin onko se justiin toi sun mielestä vai liittyykö siihen vielä jotain muita juttuja? Varmaan kaksi isointa on, niin kuin, yksi on tämä niin kuin tämä monisuorittaminen, multitaskääminen, keskeytykset, tämä ja toinen on sitten tämä niinku psyykkinen hyvinvointi, itsetunto, tematiikka, että ne on ne kaksi niinku ehkä suurta, mistä niinku keskustelua käydään. Joo. Oikeastaan mennään kohta vielä tuohon niinku psyykkiseen puoleen enempi ja tähän sosiaaliseen puoleen, mutta tuosta multitaskäämisestä mä haluaisin vielä kysyä sulta, että ihmisethän tekee sitä ja sanoo tekevänsä sitä kauheasti. Mutta mitä mieltä sä oot siitä? Tekeekö niistä kauheasti? Niin. Kyllä. Joo. Tekee. Taaskin se niinku, musta niinku riippuu siitä, mitä on tarkoitus tehdä. Joitain työtehtäviä, jos puhutaan työkontekstissa, niin se varmaan voi olla aika pitkälti rakennettu jo sisään siihen tehtävään, että joissain tehtävissä pitää vastata puhelimeen ja neuvoa sinne ja sitten pitää vastata johonkin toiseen ongelmaan ja näin. Mutta jos työ pitää sisällään sellaista, että pitää jotain asiaa niin kuin miettiä pidempään
kirjoittaa jotain, koodata jotain, mitä tahansa tällaista, mikä tarvitsee syventymistä, niin silloin se on ongelma, jos näitä syventymisen hetkiä ei saa sinne. Ja musta se Office-paketti on ihan niin kuin oikealla jäljellä, että se rupeaa niin kuin kalenteroimaan, niin kuin kysymään, että mihinkäs laitettaisiin nämä 2 tunnin pätkät päivittäin tällaista työtä varten. Niinpä. Joo. Mä mietin sitä, että mä oon käsittänyt niin, että periaatteessa, onko tämä, mitä sä ajattelet tästä, että kun multitaskäämisestä puhutaan, niin sitten toisaalta, onko niin, että aivojen kannalta me ei periaatteessa multitaskä, että me tehdään koko ajan yhtä asiaa? Että joo. Tavallaan se multitaskäys tarkoittaa koko ajan sitä niin kuin tehtävän välillä vaihtelua. Joo, just näin, kyllä. Et se mitä aikaisemmin käytin sitä esimerkkiä sitä tekstin kirjoittamisesta, niin ensiksi sun huomio on kiinnittynyt siihen tekstiin, sit tulee se kollega sinne sun ovelle, sä menet sinne, sun tarkkaavaisuus on siellä, sit se palaa siihen tekstiin, että siinä ei ole, niin kuin, ei ole tällaista jaettua tarkkaavaisuutta siinä mielessä olemassa, että se toinen toiminto pitää olla ainakin täysin automatisoitunut, että voi tehdä useampaa asiaa samaan aikaan. Että tuolla kaupungilla voi kävellä ja kuunnella tätä podcastia hyvin, koska suurimmalle osalle meille kävely on hyvin automatisoitunut. Mutta jos harjoittelisit yksipyöräisellä ajamista, niin sitten ei onnistuisikaan enää tämän podcastin kuuntelu samaan aikaan, koska jos se ei ole automatisoitunut sinulle tämä yksipyöräisellä ajaminen, niin silleen, että kaikki mikä vaatii niin kuin huomioita, tarkkaavaisuutta, niin niitä voi tehdä vain yhtä asiaa kerrallaan. Niinpä. Jep. No miten sitten mennään tuohon vähän niin kuin näiden, oikeastaan sosiaalisesta mediasta puhutaan ehkä enemmän, mä en tiedä, olisiko muilla. No kyllähän muillakin itse asiassa voi olla psyykkisiä vaikutuksia näillä laitteilla, jos miettii vaikka uutisapplikaatioita, kaikki niin kuin tällaisia, mitä meille tulee koko ajan. Sitäkin mä oon miettinyt, että miksi niitä uutisia pitää katsoa niin kuin koko ajan? Jotenkin mä oon nyt ruvennut niin kuin kyseenalaistamaan sitä, että mä siis tykkään lukea vaikka muutamia lehtiä kyllä puhelimelta ja näin. Mutta sitten jotenkin se, onko siinä mitään järkeä niin kuin katsoa uutisia joka päivä, mä oon ruvennut miettimään sitä. Versus sille, että katsoisi joko sille, että katsoisi joka kolmas päivä, tai sitten sille lukisi mieluummin sellaisia sit vaikka niin kuin viikon päätteeksi tai vähän niin kuin analyysejä siitä tai jotain vähän niin kuin pidempää materiaalia. Mutta se on jännä, miten me ollaan tuohon uutisvirtaankin totuttu niin, että se on supernopeata. Ja jopa kaoottista mun mielestä, että mä luen jotain Hesari-näppiä ja sitten sieltä on niinku, yhtäkkiä tulee joku niinku, psykologi kertoo parisuhteista asiaa, sitten tulee joku niinku Afganistanista ja sota-asiaa ja sitten tulee yhtäkkiä jotain talousasiaa ja se on niinku ihan hullu myllyä, niin kuin näinkin. Mutta mitä sitten sä näkisit tällaisiin, jos miettii psyykkisiä ja jotenkin sosiaalisia puolia, mitä näiden älylaitteiden käyttöön ja sosiaalisten medioiden käyttöön liittyy, niin millaisia huomioita sä sieltä nostaisit? No tästä on aika iso vääntö tuolla tutkimusmaailmassa, mutta et nuorten osalta tämä on niinku se perustulos, mistä suurin piirtein nyt kaikki on samaa mieltä, että ne nuoret, jotka käyttää nyt jonkun 2-3 tuntia päivässä älylaitteita, niin menee ihan hyvin, sanotaanko näin. Mutta sitten kun katsotaan niitä nuoria, jotka käyttää sen sanotaanko 6 tuntia päivässä älylaitteita, mikä jo koulun jälkeen rupeaa olemaan suhteellisen paljon, niin siinä porukassa erilaiset niin kuin mielenterveyden haasteet, hyvinvoinnin haasteet, niitä on enemmän. Tämä on niin kuin se. Ja se efekti on usein vahvempi nuorilla naisilla kuin miehillä. Okei, mistähän se johtuu? Tämä on nyt spekulointia, mutta voisin ajatella, että onko se sellainen niin kuin mahdollisesti nuorten naisten niin kuin vertailukulttuuri, että katsotaan, että tuolla on nyt tommoinen bikinimimmi tuossa, ja onkohan mä nyt ihan yhtä niin kuin vetävä kuin toimimmi tuossa. Niin jotain tämän tyylistä, mutta että Mutta näin, mutta että se tulee, ja mä itse asiassa palaan tähän vielä, että tässä me oletettiin nyt kausaliteetti taas tästä älylaitteesta siihen
mielenterveyden haasteisiin, sanotaanko näin. Mutta tämäkin voi mennä taas niin kuin molemmin päin. Eli kun on masentunut, sanotaan nyt näin, niin se taas ajaa niin kuin siihen enemmän viettämään aikaa sen ehkä semmoisen niin kuin helpoiten saavutettavan jonkun vähän hyvää oloa hetkittäin tuovan asian pari, että se meneekin niin päin, että se heikompi mieliala ajaa siihen niin kuin älylaitteen käyttöön. Et tässäkin varmaan ne kausaliteetit, mä uskon, että ne menee vähän molemmin päin, mutta summa summarum, kohtuukäyttö, ei mitään pulmaa, mutta ne ei ollut hyvin paljon. Ja tähän voisin sanoa, että sellainen oma kliininen kokemus, mitä tuolla töissä tulee vastaan ja mitä tästä on kouluttanut aiheesta ja jutellut ihmisten kanssa eri puolilla, semmoinen hyvin toistuva tarina on se, että on nuori, jolla on, en tiedä mikä on ensimmäisenä, mutta että nuori, jolla on mielialapulmaa, hän somettaa yöllä todella pitkään, mihinkä lie, 2-3, menee sen jälkeen kouluun, nukkuu jatkuvasti aivan niin kuin todella niin kuin pieniä tunteja. Sitä kautta sitten taas niin kuin koulu ymmärrettävästi kärsii, toimintakyky kärsii, kavereiden kanssa tulee enemmän vielä pulmia, ei jaksa sitä, että ollaan tämmöisessä niin kuin kehässä sen suhteen. Se, että mikä sen on aloittanut, niin siitä on aina niin kuin vaikea sanoa, mutta kyllä mä tuossa uskaltaisin sanoa, että jotta sen saa katki, niin sä et voi käydä koulua ja somettaa 3 asti yöllä. Jos ainakin meet niin kuin normaaliin kouluaikoihin käyt. Niin tämä on ehkä sellainen yksi niin kuin iso teema, mutta se tässä, siitä on nyt kinaa sitten, että kuinka suuri tämä älylaitteiden vaikutus on, että se ei tarkoita, että se tarkoittaa nyt tässä sitä, että ne, ketkä käyttää hyvin paljon, niin niillä on enemmän, mutta ei niillä niin kuin sillä koko porukalla, kaikilla ei ole, vaan niillä on vaikka 10% enemmän tai 20% enemmän näitä pulmia, mutta ei sille, että kaikilla olisi. Niinpä. Ja varmaan hyvä, tuosta tuli mieleen, niin muistaa myös se, että sit kun puhutaan, niin kuin, vaikka puhutaan yhteyksistä tai kausaliteetista tai jostain, tai sitten puhutaan tuosta, no okei, sitten kausaliteetista, mutta tavallaan yhteyksistä tai prosenteista, niin sit se ei tarkoita sitä, että jos sä tiedät jonkun, niin sä tiedät just, miten sillä vaikuttaa se puhelimen käyttö tai silleen. Juuri näin, kyllä. Niin, että sitten siellä on aina sitä niin kuin vaihtelua, mutta tilastoja kuitenkin. Joo, ja toi on kyllä, niin kuin, tunnistan tuon, että toi on varmasti niin kuin todellinen ilmiö, toi hypoteesi, mitä sanoit siitä, että sitten naisilla liittyy vertailu, tai huomaa niin kuin omassakin aikuisissa ihmisissä asiakaskunnassa, se vertailu on usein niin kuin se, mikä häiritsee, että varsinkin niin kuin naisten keskuudessa kuitenkin Instagram on tosi varmaan suosituimpia, no naispainotteinen applikaatio joka tapauksessa. Niin siellähän se on niinku tosi silleen, toisten elämät, ne on niinku tosi visuaalisesti siinä sun silmillä ja nähtävissä, ja siellä on paljon sitä lifestylea, mihin on helppo vertaa, että se on tavallaan niinku tosi, moni puhuu siitä, että se on niinku hallaa niinku omalle jotenkin sellaiselle tyytyväisyydelle aika usein, ei aina. Moni sanoo, että se on myös inspiraatio, mutta kuitenkin. Olikohan se Siskon Peti-sarjassa, kun siinä on tehty sketsejä tästä, kuinka on sitä kaoottista arkea, ja sitten ne ottaa aina väillä siihen sen somejutun, jota ei ehkä ihan kuvasta. Jep, niinpä, juurikin niin. Joo, mutta toi oli ihan jännä, että se on tosiaan niinku sit, että se on jotenkin ikään kuin herkemmin yhteydessä vietetty aika siellä niinku tytöillä siihen pahan oloon versus pojilla. Mä mietin, että mistä se johtuu sitten kaikkea muuta. En mä tiedä, jotenkin tulee mieleen, että viettääkö pojat enemmän aikaa niinku keskimäärin taas niinku jotenkin pelatessa, tai jotenkin silleen, että se on ikään kuin aktiivisempaa toimintaa eikä niinku seuraamista. Eikö sekin ole kuitenkin aika usein sosiaalisessa mediassa niinku riipu sen käytön vaikutuksista se, että kuinka ikään kuin niinku, kuinka niin kuin toimijana sä siellä olet itse? Joo, kyllä. Että toi on niin kuin, yleinen sellainen näkemys on vähän, että no ensinnäkin se, että mitä äsken kuvasit musta hyvin, että minkä tulkinnan kautta sinne menee. Onko se, että
että kun avaa, mä saan ehkä kokemuksellisesti kiinni, kun on oikein huonolla tuulella itse ja sitten selaa sitä, kun kaikki on jossain Karibialla, paitsi nyt ne ei ole kukaan. Mutta että mikä se tulkinta siitä on ja yleisesti näyttö on se, että pelkästään tämmöinen seurailu, se on ehkä enemmän linkissä sitten niinku jonkunlaiseen niinku mielenpulmiin, kun taas sitten semmoinen aktiivinen toiminta, vuorovaikutus, tällaten näin, niinku sosiaaliset suhteet, niin se taas se on mahdollisesti enemmän linkissä sitten semmoisiin niinku positiivisiin kokemuksiin siitä. Niinpä. Joo. Joo. Onko puhelin addiktio real thing? Onko se oikea juttu? Tästä tietenkin riippuu, että mitä me tarkoitetaan oikealla jutulla. Mä sanoisin, että se on siis toiminnallinen niin kuin riippuvuus sitä kuvaisterminä. Eli yleisesti, jos katsotaan, on riippuvuuksia, mitkä voi olla vaikka nyt alkoholi tai nikotiini tai näin, milloin sä oot johonkin tiettyyn niin kuin aineeseen tai tämmöiseen, mutta sitten voi olla erilaisiin niin kuin toimintoihin, johonkin tekemisiin, missä ei ole sellaista sitä kemiallista ainetta. Tässä nyt esimerkkejä vaikka, mitä niin kuin diagnostisissa kriteereissä ihan on vaikka rahapeliriippuvuudet tai sitten itse asiassa uusimpaa on nyt tullut peliriippuvuus on tullut mukaan, eli näihin videopeleihin. Sosiaalisen median riippuvuutta ei ole olemassa näissä niin kuin tämän hetken diagnostisissa manuaaleissa, mutta pitää muistaa, että kun niitä on ruvettu kyhään, niin niitä on ruvettu pohjatyöt, on tehty varmaan joskus 2000 jotain, niin koko, vaikka nyt niitä otetaan vasta käyttöön, että niitä ei, jos 10 vuoden päästä kysytään, niin saattaa olla tilanne toinen, mutta mä Henkko lähtisin siitä, että melkein mistä tahansa asiasta voi jollekin jossain tulla riippuvuus, tämmöinen toiminnallinen riippuvuus. Ja näin voi tulla yleisesti varmaan, jos puhutaan niin kuin puheliaddiktiosta, niin sit todennäköisesti puhutaan aika pitkälti sit niin kuin sosiaalisesta mediasta ainakin useimmiten. Niin mä uskon, että se on oikea asia, vaikka sitä ei niin kuin virallisena diagnoosina olekaan. Niinpä. Vielä. Niin, koska eikö kuitenkin, milloin on tullut nämä tämmöiset puhelimet, mitä nykyään on, 2007 tai jotain? Silloin tuli ensimmäinen. Joo. iPhone. Niin, joo, että siinä oli niinku, ei ollut niitä näppäimiä muuta, että tavallaan tuli niinku kunnon somet sen kautta, niin joo, että kyllä siihen varmaan menee vielä aikaa, mutta totta, jos siinä on kuitenkin ehtinyt jo peliriippuvuuskin, niin... Että yleinen, niinku, ja mä sanon tähän pohjille jo, että tämä niinku, riippuvuustematiikka, niin se ei ole, mä en ole sen kanssa niinku päivittäisessä työssäni tekemisessä, että se ei ole niinku ihan sitä mun koreosaamista, mutta mitä mä noita puolia on katsonut, niin yleisesti nähdään, että noin suurin piirtein 80% käyttää älylaitteita ilman suurempia pulmia, sitten on noin 20%, jolla on jonkunlaista haastetta siinä, ja sitten puhutaan jostain ehkä 5-2% jossain siinä haarukassa, missä mennään, millä voidaan sitten puhua ihan niinku riippuvuuskäyttäytymisestä. Joo, niinpä. Mikä tuossa sitten tekee sen tavallaan, että milloin ajatellaan, että jo se on riippuvuuskäyttäytymistä, tai ehkä tätä ei tarvitse ajatella sen riippuvuuden kautta, vaan mitä se muuten jotenkin havainnoista, että milloin se käyttö menee yli, milloin sitä vaan niin kuin on liikaa. Tietenkin nyt tässä on meillä tullut jo niitä vähän niin kuin juttuja, että elementtejä, että mitä siihen ehkä on hyvä, että liittyy tai ei liity, mutta no, ihmiset rakastaa sellaisia niin kuin näin monta tuntia näin päivässä, niin sitten kaikki on niin kuin hyvin, että anna mulle se vapautus. Se on 3 tuntia 42 minuuttia 50 sekuntia se. No ei, tämä oli ei. Joo, nyt pahoittelen, mä en tuu mitään tällaista niin kuin täysin konkreettia rajaa antaa. Mä sanoisin näin, että jos älylaitteiden käyttö, jossa koet, että ne häiritsee sun keskittymistä, sä koet jonkunlaista, niin kuin, että se ei ole
tai ne häiritsee merkittävästi sun keskittymistä, se rupeaa tuottaa jonkunlaisia niin kuin pulmia sun parisuhteeseen tai sun työntekoon tai opiskeluihin, näihin, että se tuottaa niin kuin tällaista haittaa, ja sit sun rupeaa olemaan sellaista oloa, että tää ei ole niin kuin mun kontrollissa tää juttu, niin silloin mä nyt, musta sitä voi niin kuin ajatella, että sit tässä on niin kuin jonkunlaisia pulmia, mihin sit voi ruveta niin kuin miettimään ratkaisuita. Näin mä ehkä sitä niin kuin sanoisin, että en lähti sitä niin kuin tuntimäärän kautta, koska me lähtökohtaisesti me ihmiset ollaan niin erilaisia tämän suhteen. Mä henkilökohtaisesti mun olisi hirveän vaikea, mä tuon vain tätä erilaisuutta tähän, hirveän vaikea ajatella, että mä en pystyisi olemaan kauhean aktiivinen Twitter-keskustelujen käyvä, koska musta olisi ihan kauheata, että mä laittaisin sinne jotain, ja sit mun pitäisi lähteä tekemään jotain töitä, koska mulla hakkaisi siellä päässä, että mitä se joku törppö siihen mun viestiin nyt sanoi, ja mitä siellä tapahtuu. Mä ihmetyttää, miten ihmiset pystyy elämään tämän asian kanssa, mutta selkeästi moni pystyy, että jos se ei ole pulma, niin ei sit mitään. Niin sit se ei ole pulma. Sit se ei ole pulma. Niinpä. Ootsä vielä aktiivinen LinkedInissä, miten sä niiden kanssa pystyt elämään? No siellä ei laiteta samanlaista törttöilyä. Niin totta, se on. En kauhean aktiivinen, en kovin, olen sitä ei ole ehkä näiden takia, mutta että sellainen viikoittainen toimija, en päivittäinen läheskään. Joo. Ja ehkä tämä kuvaisi sitä. Joo. En omaa sovellusta, käytän tietokoneella, jos käytän. Joo, niinpä. Sen takia sulla kestikin vastata. Kyllä. Aivan. Mä veikkasinkin, että just sitä taisit sanoa. Se on hyvä oikeasti käyttää sitä vaan tuota tietokoneella. Mutta joo, toi on hyvä, että ei oikeasti niinku, et ei ole mitään tiettyä tuntimäärää, koska sitten jos me mietitään, että niin monen ihmisen työhön liittyy vaikka puhelin tosi merkittävällä tavalla versus joidenkin ihmisten työhön se ei liity. Että tavallaan siinkin tulee jo tieks, niinku 5 tuntia päivää, jos teet töitä puhelimella jollain tapaa ja niinku kaikkea siltä väliltä. Kyllä. Niin, okei, mä ehkä haluaisin kysyä tästä, että et mitä sä niinku toivot? Saanko mennä vähän niinku laajempaan näkemykseen? Mihin vaan. Joo. Et mitä sä toivoisit, että... Okei, tässä on aika monta kysymystä samassa. Mutta et sovellusten valmistajat, päätöksentekijät, ehkä meidän yhteiskunnallinen keskustelu voisi niinku keskittyä lähitulevaisuudessa edistääkseen sitä, että ihmisten kognitio säilyisi hyvänä, eli tämä kaikki, mistä me ollaan puhuttu, keskittyminen ja muu, niin säilyisi hyvänä. No ensinnäkin, jos lähdetään noihin sovellusten valmistajiin, mä en hirveästi, koska he kilpailee keskenään siitä meidän huomiosta, niin mä en, mun on, no joo, ehkä mä uskon, että jonkunlainen paine sinne suuntaan voi tuoda myös jotain muutoksia tähän. Otetaan vaikka esimerkiksi, että Facebookista löytyy asetus, mistä sen voi laittaa tämmöinen grayscale, että se on harmaa sävyinen pelkästään. Se ei ole niin houkutteleva. Et siinä on jotain tällaisia, mutta niillä on jatkuvasti se niinku ongelma, että me tehdään tämä juttu. Jos me tehdään tämä muutos, niin kuinka paljon me menetetään tuloja niinku toiset. Et ne on niinku vaikeassa asemassa sillä tavalla. Yhteiskunnalliseen keskusteluun mä toivon, että tämä, enkä tässä ole nyt niinku kyse... Jopa uskaltaisin sanoa, että maailmassa on suurempiakin pulmia vielä, mutta joka tapauksessa niin kuin musta on hyvä, että tietoisuus näistä asioista leviää, koska se voi muuttaa ihmisten käyttäytymistä, firmat reagoi siihen käyttäytymisen muutokseen ja mahdollisesti myös, niin kuin tämä nyt ei ehkä täältä Suomesta käsin tule, mutta se tuo myös painetta niin kuin niihin sisältöihin. Mutta se, että ihmiset rupeaa kiinnittää näihin huomiota. Sitten on tämmöinen vielä laajempi, niin kuin mitä me ei tässä olla yhtään kosketettu, eikä varmaan tässä mennä näihin, niin kuin tähän kaikukammioiden, jokainen saa vähän oman todellisuutensa, kun voi algoritmit sieltä suodattaa sulle sitä sisältöä, mitä haluat tai mistä tykkäät. Mm. Niin,
mutta se ei ehkä nyt tähän koske, mutta nämä on ne suuret teemat, mitä ajattelisin, että on hyvä olla tietoinen, jotta näitä otetaan huomioon ja jotta ihmiset löytää niitä omia keinojaan käyttää näitä laitteita fiksusti, älykkäästi älylaitteilla niin sanotusti. Niinpä. Ja toi on ihan mielenkiintoista, kun esimerkiksi työpaikoilla paljon puhutaan kaikenlaisista niin kuin työn organisoimisen tavoista ja muista. Et mulla on sellainen tuntuma, että tästä ei kuitenkaan puhuta ehkä ihan siinä mittakaavassa, missä se on niin kuin ongelma. Niissä vaikkapa niin kuin työn tekemisen esteenä. Että tavallaan mun mielestä firmat voisi ostaa sulta jonkun koulutus. Mutta siis niin kuin silleen, että tiedätkö, mä luulen, että tämä on myös vähän sellainen asia, mitä ihmiset ei herkästi tuo esiin vaikkapa töissä, että mulla estyy mun työn tekeminen, koska mä käytän vaikka jotain somea tai jotain, koska se ei ole niin kuin ok. Ja työkontekstista, vaikka se on vähän eri asia, mutta se ykkösjuttu on sähköposti. Niin, Ja niitä on vähän nyt eri lukuja tuolta Amerikoista, missä kaikki on hurjempaa, mutta jos on vielä hurjempiakin tätä, mutta tietotyöläiset, jotka tarkistaa 70 kertaa päivän aikana sähköpostin, 10 tunnin välein, 10 tunnin, 10 minuutin välein, niin se ei välttämättä varmaan kaikkien työn kannalta ole välttämätöntä, mutta siinä on taas se sama, että onkohan sinne tullut jotain jännää. Mulla on vähän tylsää. Jos mä katsoisin tuon, että se on varmaan se niin kuin työaikana vielä suurin, mitä voisin ainakin kuvittelisi, että on. Siihen liittyy nyt monia muitakin sitten teemoja. Tarkoitatko, tuon mulla tulee yksi teema, mikä siihen myös liittyy, niin on se, että sitten kun siellä sähköpostissa on niin paljon asioita, niin sitten se tuo myös sellaisen niin kuin yleisen stressitilan, kun sä koko ajan näet sen, että paljon siellä on lukematta, tai sitten tavallaan avaat sen sähköpostin koko ajan katsoaksi niitä uusia, mutta et tavallaan ehdi reagoida niihin ja kaikkea tätä, kyllä. Kyllä. Se on ei ehkä tehokkain tapa organisoida omaa työtä, on täysin eri konteksteista olevia asioita päällekkäin tälleen. Ja myös se, että no, jos nyt mennään tästä vähän sähköpostiin, niin se on hauska tämmöinen anekdootti, kun, ja voi mennä, että menee ei ihan tarkkaa muistista löydy oikein, mutta noin 80-luvulla, kun ensimmäisen kerran IBM:llä, niillä meni silloin, ne otti sisäisen sähköpostin käyttöön. Ja sitä ennen ne kartotti tosi tarkkaan, että kuinka paljon erilaisia viestejä menee. Kuinka paljon postit lapuilla laitetaan ja mennään oveen suulle. Ja kuinka paljon sitä tarvitaan tätä sisäistä viestintää, koska siihen aikaan serverit oli hyvin kalliita, jos tämä nyt on edes oikea termi. Ja ne teki tämmöisen kartoituksen ja sitten laittoi sen käyttöön ja sitten meni noin pari viikkoa, niin viestien määrä oli vaikka viisinkertaistunut tai jotain. Että et kun sitten tuli vaivatonta, niin sitten niitä voi laukoa niitä, että niitä kryptisiä kahden lauseen viestejä, mistä käydään sitten niinku pätkä kerrallaan keskustelua tälleen, vaikka puhelinsoitto voisi ehkä ratkaista sen nopeammin. Niinpä. Niin. Mutta joo, tämä nyt karkasi vähän sähköpostiin. Mutta niinpä, mutta siis oikeasti sähköposti on, se on kaikkien meidän arkea, niin sitten tavallaan ei mikään ole ahdistavampaa kuin sellainen niinku huono sähköposti, jonka sä saat. Ja josta sä joudut niinku käymään paljon enemmän vaivaa sen jotenkin asian sähköpostin selvittämiseen kuin sen itse asian vaikka toteuttamiseen. Kyllä. Onko sulla jotain, mitä mä en ole tästä hoksannut kysyä, mutta sulla on niinku sydämen päällä tai tulee vielä mieleen, että mä en olen niin kuin vielä kysynyt, että joku, mistä sä tykkäät puhua tähän aiheeseen liittyen. Ei mulla nyt tuu mieleen. Se tällainen yksittäinen asia, mikä musta on ihan hauska, on olemassa tämmöinen Friction app, joka, paitsi että se ei vielä, viimeis kun mä koitin, se toimi vähän niin kuin teknisesti vähän huonosti, mutta jos ne sais sen kuntoon. Ja siinä on ainut juttu on se, että kun sä laitat sen sun puhelimeen ja määrittelet, minkä ohjelmien kanssa se toimii, niin kun sit sä painat sitä Facebook-nappia, niin ainut mitä se tekee on se, että sen aukeaminen kestää 7 sekuntia. Se ei tee mitään muuta, se aukeaa ihan normaalisti, sen jälkeen siinä menee aika, menee tosta. Ja se on hauska, kuinka
tämmöinen 7 sekunnin pieni hankaus, niin kuinka paljon se, eka se tuntuu hirveän turhauttavalta, näin, mutta sitten kun se on jonkun aikaa tuntunut turhauttavalta, niin se nostaa sitä kynnystä. Eli siinä vaiheessa, kun sä näpyttelet sillä koneella ja se tulee se pieni ensimmäinen tylsyyden tunne, ja sitten sulla, niin se ei niin helposti se sosiaalinen media houkuttele, kun sun aivot tuolla syvällä tasolla on oppinut, että tähän liittyy se joku hankaus. Se ei olekaan ihan heti tässä. Ai siis se saa avaamaan muut appit niin kuin 7 sekkaa, että kestää avata? Sä valitset, mitkä appit. Sä otat sinne. Joo. Ja ne appit aukeamisessa kestää 7 sekuntia. Ei mitään muuta, mutta tekee ainakin kokemuksellisesti niin yllättävän iso eron. Uskon. Niin, näin. Ja se on musta niin kuin, se menee musta tässä ytimeen sillä tavalla, että eka on insinöörit suunnitellut hulluna, että miten saadaan kaikki mahdollisimman nopeasti sulle just tässä nyt. Ja sitten on keinoja, miten sä voitkin joihinkin asioihin, mihin sä haluut sitä, niin joihinkin laittaa sitä hankausta vähän sinne, vähän sitä kitkaa. Niinpä. Niin. Tämä on musta hauska. Mutta viimeksi, kun mä sitä 2 kuukautta sitten kattelin, niin siinä oli vähän teknisesti, se oli vähän kömpelö, aina se ei toiminut, että jos ne saa sen vielä hiottua kuntoon, niin heitä mä mainostaisin. Joo, tuo oli ihan loistava mainostus. Oh. Joo, ei vitsi. Mahtava jotenkin niin kuin ikään kuin käännös sitten takaisin vähän niin kuin hitaampaan maailmaan. Mä oon muutenkin miettinyt paljon, mutta toi on mun mielestä konkreettinen esimerkki nyt ja todiste siitä, jos toi lähtisi yhtään trendaamaan, että jotenkin onko meillä joku piste, missä me ei haluta enää niin kuin asioita nopeammin, niin kuin jotenkin laajemminkin, tiedätkö, niin kuin silleen, tuotteita himaan. Tuleeko meille se piste, että me ei halutakaan niitä silleen, koska varmaan se on kuitenkin on ollut pitkään menossa siihen suuntaan, että tiedätkö, sä saat vaan koko ajan nopeammin. Saanko jossain vaiheessa niin oikeasti 10 minuutissa? Nyt mä saan jo itse asiassa tilattua ruokaa tähän varmaan 10 minuutissa ruokakassin, mutta siis tavallaan kaikkea muutakin, tiedätkö, elektroniikkaa jotain vastaavaa. Tuleeko tilanne, että joku tuo sen mulle jo kohta 10 minuutissa? Tavallaan tuleeko tässä sellaista pistettä, että meillä onkin fine, niin kuin tällaisissa muissa asioissa, meillä onkin fine se hitaus? Joo, enkä tämä menee nyt hyvin laajaksi, mutta musta se olisi hyvä niin kuin meidän, tai jos ajatellaan, me ollaan 2 tilassa, me voidaan tälleen reflektoida, pohtia, että mitä me halutaan tehdä ja mihin me halutaan me aikamme käyttää. Se on niin kuin tämä yksi moodi meidän ihmisten olla, ja toinen olisi, kun me touhotetaan tuolla arjessa automaatio menemään. Niin tämmöisessä niin kuin pohtivassa, reflektiivisessä positiossa, niin musta me ei ole, niin kuin, me olisi, sit olisi kiva, että sitä voisi tuunata, että mitkä asiat me halutaan, että on ihan tässä just nyt saatavilla, sillä meidän arjessa touhottavalla automaatiotyypillä, ja mitkä on vähän niin kuin hankauksen päässä, mistä kestäisi vähän pidempään. Joo, näin. Sitä mä ajattelin, että tämä on nyt sama tämän älypuhelimen kanssa, jos me kaikki käveltäisiin tuolla ympäriinsä kadulla sille, että meillä olisi karkkipussi taskussa, ja sitten me ihmeteltäisiin päivän päätteeksi, että hitsi kun tulee syötyä paljon karkkia. Yhtä ei haluaisi näin paljon, niin vähän niin kuin jonkunlaisen rinnastuksen mä tässä näkisin. Niinpä, toi on hyvä. Hei, lopuksi, mitä sä oot? Ootko sä toiveikas vai vähän epätoivoinen älylaitteiden ja sosiaalisen median tulevaisuuden suhteen? Niin, mihin tää... Ehkä mä oon vähän toiveikas. Joo, mä uskon, että tässä tulee ei massiivinen, mutta jonkunlainen heilahdus myös niin kuin toiseen suuntaan. Se mua ehkä huolettaa, että se ei tule tapahtumaan kaikilla. Että ne, kellä menee hyvin, kenen lapsilla menee hyvin, niin he on enemmän rajaa, ohjaa, opastaa lapsia näiden käytössä ja niin edespäin. Ja ehkä ne, kellä on enemmän haasteita, niin ne välttämättä ei tee samaa. Että tässä mä veikkaan, että tässä voi olla vähän tämmöinen niin kuin eriarvoisuutta lisääviä teemoja ton ympäriltä. Voi tulla, mutta kyllä tämähän on niin hassu, että monet noista piilaakson kuruista, niin ne rajaa lastensa
älylaitteiden käyttöä villisti. Näin mäkin olen käsittänyt. Mutta kyllä mä uskon, että tässä tulee jonkunlaista jonkunasteista heilahdusta myös toiseen suuntaan. Joo. Hyvä vastaus. Kiitos tuosta arviosta ja kiitos muutenkin todella paljon. Tämä oli kyllä kiinnostava ja mun mielestä tärkeä keskustelu. Itse asiassa saako keskeyttää, anteeksi? Joo. Jotta tämä ei tule liian synkäksi, mutta kans tulee niin kuin mieleen, että kyllähän näihin liittyy niin kuin myös plussia. Niin, kyllä. Silleen. Jep. Joo. Onhan se kivaa. Niin. Kyllä se työ on viihdettä ja sä voit saada sosiaalisia verkostoja. Mä menen Pieksämäelle ja mä haluan löytää maastopyöräilyseuraa, niin siellä on varmaan Pieksämäen maastopyöräilijät Facebook-ryhmä, mistä mä löydän samanhenkisiä ihmisiä, vaikka 20 vuotta sitten olisi ollut mahdotonta. Ja silleen, että kyllä kaikkea kivaa tähän liittyy kanssa, että en mä silleen niin kuin tätä olisi kaikkea tässä parjaamassa, mutta että kohtuudella. Niin, niinpä, jep. Esimerkiksi tällaista propagandaa voi levittää omalla YouTube-kanavalla niin erittäin kätevästi. Tämä ei olisi ollut mahdollista vielä muutama vuosi sitten. Juuri näin, kyllä, kyllä. Jep. Kiitos Tuomo tosi paljon, että olit jakamassa sun tietoa ja ajatuksia tähän aiheeseen liittyen. Mahtavaa. Oli tosi mukava olla täällä. Kiva. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Jättäkää kommenttia YouTubessa tai tulkaa kommentoimaan mulle muuten, mitä ajatuksia heräsi tästä jaksosta. Ja kuullaan ensi viikolla. Moido!